neljätä hetkessä. Kaksi niistä on nyt vanhoja. Voittanut CS:llä. Ja se on vaan yks suolipuoli, että... Se on se sniperi ja... Mäkin heitän sinne. Se tuli omaa läpi, haa. Miika meni läpi. Ei, ei, mik? Kalle puski. Asaitin. Teiskö? Mä oon yksin täällä. Tori ei siinä joku parkkaa. Mitä vittua? Miri täällä? Niin jo. Viisho. Vielä yksi, vielä yksi. Olisiko yli ylhäällä? Uudesta jossakin täällä kans. Olisiko puskenut putoa? It makes amazing. Two six. Bombay. Maiden coming. Onside A1. Yeah. Oh my. Smoking. It's Shashi with the Mangekyou in the eyes. Only see blood when the ninja cries. Grenade!
One was underground, so... I'm out. One more, but... Pillar. Truck! A upper! A upper!